Raja, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä puutun vaan yhteen lauseeseen, joka löytyy liitteen sivulta 11. Laaditaan selvitys- ja toimenpidesuunnitelma Oulun merellisyyden ja rantojen esiin nostamiseksi. Korostan sitä, että meillä on todellakin rannat nostettu esiin. Toppilan satama on hyvä esimerkki siitä, sinne on tehty miljoonilla hyvät laiturit, eli ne laiturit on nostettu esiin, mutta yhtään ainoa venepaikkaa siellä ei ole. Eli nostan esiin, että toivottavasti kaikki ovat kanssani samaa mieltä, että meillä puhutaan kyllä merellisestä Oulusta paljon, mutta meillä ei tehdä sen eteen mitään. Yhdyskuntajohtaja Onsa mainitsi minulle erään aamun puhelussaan minuutin sisällä 3 kertaa, että muista paljon lyö, että merellisyys on muutakin kuin Toppila. Ei se paljon ole, koska kaikki muut ei ole merta. Ne muut ovat suistoalueita, missä me korrataan tällä. Ja käydään nämä puheenvuorot tässä ja kysymykset ja johtaja Matti Heikki kirjaa sitten ylös ja vastataan lopuksi. Eli puheenvuoro johtaja Matti Heikki. Niin, puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, tässä oli muutama kysymys. Aloitetaan ihan tuossa järjestyksessä. Lyly Rajala toi esille tämän merellisyyden ja ollaan sitä tismalleen samaa mieltä. Se pahoittelut, jos valitsin sanani väärin, ei ollut tarkoitus sanoa, että Toppilansalmi on ainoa paikka, missä tehdään ja pyritään tekemään tavoitteellista työtä. Koitin viestittää sitä, että jos me halutaan nostaa merellisyyttä Oulussa, niin me joudutaan tekemään sitä nostotyötä valtuuston kanssa koko Oulun alueella. Ja meillä on useita eri paikkoja, missä tätä asiaa voidaan niin kuin tehdä, ja yhtään väheksymättä Toppilansalmea. Sitten valtuutettu Hanna. We'll be right back.
Thank you.